Moi, me tehdään nyt 10 parasta kommenttia video. Me otettiin siis yhteinen YouTube-kanava ja tää tulee nyt tänne. Ja tonne alas saa ehdotella videoehdotuksia. Ja me tehdään nyt kaikkia videopostauksia ja semmosia. Ensimmäinen. Kohta varmaan yli puoleu et elämästä kuoleen. Toinen. Muuten kiva, mut äijä pieni kenttä ja maneesi. Mitä? Kolmas. Älä tee tällaisia please, liian kauheita. No jos nää on liian kauheita, niin sitten ei tarvi katsoa. Neljäs. Ok, Allu. Viides. Sä oot kyllä hävittänyt kaikki kaviokoukut, mitkä sul nyt onkaan. No kai mä nyt hei meidän ite sen tiedän. Kuudes. Uhan ok. Mä en nyt ihan tajunnut, mitä tuolla kommentilla tarkoitetaan, mut okei. Seitsemäs. Huutomerkki !D. En tee huutomerkki !D. Kahdeksas. Joo, sori, olin vetänyt liikaa karkkia. !D. No sen kus vedät !D. Yhdeksäs. Miksi lopus toi oli hermona? Kysymysmerkki. Mistä mä tietäisin? Ja 10. Ei oo mun makuun piste. Ois kannattanut tehdä ohjeen mukaan piste, mutta hyvä yritys. !sulku piste. Joo, hei kyllä mä tiedän sen. Kiitos kun katsoit. Lukekaa toi des ja siinä on vielä lisätietoa tästä kanavasta.